Tuomo, kerropa mitä tapahtui. Mulla jäi täkykalapuntti jäi pohjaan ja yritettiin irrottaa sitä ja käännettiin sitten venettä tänne ulapalle päin pikkusen matka, että vetää sinne päin irti. Eikä me saatu irti sitä heti, niin Sakari päätti, että kaijussa näkyy muutama pikku kala, että nakkaa, että ootelle saa muutaman kalaa sitten. Niinhän se kun nakkas, niin heti tarttu joku kala ja saman tien se rupesi syömään siltä, viemään siimaa heti 30 metriä. Me jätettiin mun virveli oottelee siinä, että katsotaan mitä siellä on. Niinhän sieltä tuli pari pikku seittiä ja yksi semmonen jäätävä turska. Ja sitten päätettiin, että nyt revitään tämä pohjasta irti tämä siima. Ja niinhän me saatiin, ei yksiö ei saanut. Sakari tuli kaveriksi. Sitten veettiin ylös se 2 miehen ja sehän irtosi sieltä ja tuntui, että puntti jäi pohjaan. Mä rupesin kellaa ylös, niin yhtäkkiä iski tähän, en tiedä mikä siellä, onko siellä enää muuta kuin kalaa kiinni. On siellä ainakin kalaa, siellä on pallas. Pallas! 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 Kattokaa! Ota nyt! Sieltä tapataan, kuullaan vähän. No huonosti kiinni. Otatko mä? Otatko? Tämä oli... Otapa vielä kerran. Mä voin ottaa sen. Mä otan sen niin tästä kameraa. Kaikki on varmaan videolla. Odota mun vappaa. Onneksi olkoon. Kiitoksia. Me löydettiin se. Ja 2 selvittää. Oh yeah. Puolissa tunnissa. Kattokaa nyt. Tuopa tähän. Puntti on vaan jäänyt pohjaan. On se ihme, että se ei ole vetänyt tuota läpi. Miten ei ole voinut vetää? Pojat. Tämä on tuuria. Se on mennyt tuo leikkari. Tämä on semmonen homma, että nyt... Lukko hajalla ja... Tää on paskana tämä lukko. Kattokaa minkä se Tuomo nykäs. Tuomo sanoi, että se oli annettu, se ei ole enää pyydetty kala. Ja tuolla meikäläisen pikku tursko. Onnittelut. Ihan nyt alkaa käyttäremmä. Mulla ei ole 25 punta. Kiitos Norja. Ei tämä